Akonniemen avaraluontopodcast. Tervetuloa Akonniemen avaraa luontoa. Täällä on tänään vieraana hyvä ystäväni ja tekoälypuhuja Antti Merilehto. Tervetuloa. Erittäin mukava olla täällä tänään koska kyseessä on luonto, niin mä aloitan täällä kuin. Tänään olemme täällä keskikäisten miesten podcast-studiossa ja he elävät ihan oikeasti tällä tavalla. Joo, moi, kiva olla täällä. Kiva, että olet päässyt tänne. Tulee tuota, äh, sä ollut ennenkin tässä podcastissa, varmaan osa kuuntelijoista muistaa, mutta tota, kuka oot, mitä teet? Mä oon Antti Merilehto ja mä oon viimeiset kahdeksan vuotta tehnyt tekoälyn parissa eri tavoin. Mä en ole siis devaaja. mä oon yleensä bisneksen ja, ja, tekkitiimien välissä. Niin mulla on oikeastaan roolit on semmoiset, että mä oon ollut, on sijoittanut firmoihin isoihin ja pienempiin. Osa on mennyt nuria, ja osa on myyty eteenpäin. Sitten mä oon ollut ihan arjessa vetämässä tiimiä Houston Analyticsilla. Tehtiin kaupan alan analytiikkaa ja siellä näki aika konkreettisesti sen, että mitä, mitä on ennustusvoima, kun otetaan paljon dataa mukaan. Ja Tällä hetkellä niin chat parissa mä teen paljon, koulutan sekä markkinoinnin ja viestinnän ihmisiä hyvin konkreettisesti ja sitten taas käydään johtoryhmien kanssa läpi sitä, että mikä tämä on, miten tämä muuttaa. Mulla on elämässä kaksi kertaa ollut semmoinen fiilis, että huomaan sinä aikana, kun jotakin tapahtuu, että on poikkeuksellista. Ja, ja tämä on se toinen kerta, että tämä että on mun näkemyksen mukaan chat GPT ja generatiiviset tekoälyt, puhutaan niistä kohta vähän lisää, niin ne tulee muuttaa kaikki työt, mitä tehdään näppiksillä. Et jos oot hieroja tai oot ranskalainen leipo ja punavuoressa, niin sitä ei muuta hirveesti. Mutta jos sun työ on, huomatkaa, me ollaan molemmat Vantaalta, niin me voidaan käyttää tätä formulassa passiivia. <coughs> jos ihmisen työ on se, että hän tekee töitä näppiksellä, niin tämä tulee muuttaa sitä duunia. Mutta nä näiden parissa toimin. Tota, mm, Tämä on mulle kanssa ollut sellainen hetki, että tekki kiinnostaa, teknologia kiinnostaa aina, ja niinku, mitä sillä pystyy tekemään, ja mä sanoin äsken ennen podcastia, että varmaan 15 vuotta sitten viimeksi on ollut, ollut näin innoissani jostain. Mun mielestä niinku silloin, kun iPhone tuli, siinä oli jotain, että nyt tehdään jotain uutta, mä en tiedä mihin tää on menossa, mitä tää pystyy tekemään, mutta siinä oli sellainen tulevaisuus. Nyt vielä ehkä isommalla niinku kulmakertoimella se, että Tämä on super siistiä, mitä tekoäly tällä hetkellä pystyy tekemään. Mutta sen ennustaminen, mitä se on vuoden päästä, kahden vuoden päästä, on käytännössä ihan mahdotonta. Se voi mennä hyvään suuntaan, se voi mennä huonoon suuntaan, se voi mennä ainakin ihan mitä ei vaan pysty ymmärtämään. Sä Helsingissä? Joo. Voin sulle helsinkiläisenä kertoa, että Helsingin kaupunki varmistelee tällä hetkellä teknologiastrategiaa vuoteen 2050 asti. Et, et, si no, <laughs> siis. Mutta täytyy tuohon vielä dis disclaimerida myöskin kuulijoille, minusta on aina reilu liputtaa, mistä tulee. Mä en ole teknologia uskovainen. Mä en mm. ole siis sitä mieltä, että nyt kun tulee teknologia, niin kaikkea on hyvin. Ja aina digitaalinen ei ole parempi. Nordea joskus, niin ne muutti, heillä oli tämmöinen ajassa asiakaslehti, niin ne muutti sen digitaaliseksi. Niin jos joutuu käymään konttorissa jonkun syyn takia, niin mieti, Siin, siinä sulla on monopoli. Sulla on niitä ajassa itid, po svenska, lehtiä, näin. Mm. Niin sulla on monopoli. Tiedekö, jos sä oot siinä, niin en ota puhelinta selaa vähän ja lue haastikseen ja uudet tuotteet, ja no, mi mitä raha maksaa, siinä on heidän uusi tuote, mutta siis poittida, näin. Sitten se vietiin, koska pitää viedä, niin se vietiin appiksi siihen aikaan. Sitten sä skabaat Facebookin, Helsingin Sanomien, New York Timesin, Clash of Clansin kanssa. Ei sitä lue kukaan. Mm. Eli tavallaan ei ole niin, että digitaalinen on parempi, mutta tässä ajassa, niin meillä on jostakin syystä, mä en tiedä onko se toi Päijänteen vesijohtovesi vai mikä, mutta Suomessa kysytään, mitkä ovat uhat. Mm. Ja nyt taas tämä ei ole ilman uhkia, tässä on ihan siis lakiasia juttu, kenen on tekijänoikeudet, Ää, mitä jos sinne chat GPT, jos mä laitan sinne jotain mun asiakkaiden tietoja, omi tietoja, niin mä voin halutessani käyttää miten tykkää, mutta asiakkaiden tietoja, kaikki nämä. Ja sitten se, että se tulee muuttaa töitä, Täällä on yhteiskunnallinen vaikutus, mutta kun kukaan Suomessa oleva ihminen ei voi päättää, mihin tekoäly menee. Mm. Me voidaan vaan päättää, miten me käytetään sitä, miten me hyödynnetään, miten meidän firma, meidän tiimi, meidän organisaatio käyttää sitä niin, että ihmisillä on mahdollisimman fiksu tapa tehdä töitä. Ni, niin Tämä on, on se, mistä mä tuun. Ja Sam Altman, OpenAI-toimari, sanoi hyvin, että ChatGPT tulee tekemään vääriä asioita, haitallisia asioita, mutta se tulee tekemään paljon paljon enemmän hyvää. Ja se, se, niin kuin on, tavallaan, se on, työkalu, että tulee varmasti olemaan ongelmia, tulee varmasti olemaan haitallisia juttuja, mutta loppupeleissä pitäisi olla jäädä niin kuin plussan puolelle reilusti. Joo. Tota, eletään mielenkiintoista aikaa, chatgpt GPT-4 tuli kaksi viikkoa sitten suurin piirtein ulos, eli on niin kuin mullistunut jutut tässä niin kuin ihan muutaman viikon sisään. Mitä tällä hetkellä niin kuin tekoäly käytännössä pystyy tekemään, mitä se ei pysty tekemään. Varmaan helppo summa tälleen. Asia kunnossa, kiitos paljon. Tota, mä annan semmoisen ketulenkin, että käydään vielä ihan lyhyesti läpi, mikä chat-GPT on. Ja GPT, GPT on generoiva Generative Pre-Trained trans, uh, Transformer. Eli se generoi jotakin, se on ennakkoon treenattu. No, George Carlin sanoi, no milloin se sitten on treenattu jälkikäteen vai? <laughs> Mutta siis se on ennalta treenattu, se on valmennettu jotakin, johonkin ja se on muuntaja. Eli kun tietokoneet eivät ymmärrä sanoja, vaan ykkösiä ja nollia, niin tämä muuttaa lauseen, kirjoita minulle todella hauska vitsi, jossa on suomalainen, ruotsalainen, norjalainen. Niin, niin nämä sanat muunnetaan tokeneiksi, eli ykkösiksi ja nolliksi. Sen jälkeen siellä on kone, joka. Tämä kielimalli, niin se ottaa todennäköisten sanojen joukosta jonkun. Siis ei todennäköisintä. Tämä on, nyt, tämä on olennainen ymmärtää. Että jos meillä on viisi lukiolaista, haluaa kaikki kirjoittaa, tai ei niin kukaan haluaa kirjoittaa esseitä Minna Kantista, <laughs> mutta niin ne on pakko. <laughs> ja sitten ne laittaa, että kirjoita minulle essejä Minna Kantista. Niin sieltä tulee viidellä, vaikka ne laittaa samat sanat, mm. niin sieltä tulee viisi erilaista esseitä. Koska se arpoo todennäköisten joukosta aina jonkun. Ja sen takia ne on, siellä on niin paljon vaihtelua. Ja sitten se palauttaa ne tekstinä. Eli, eli tämä on kielimalli, tämä ei tiedä, tämä ei, äh, tää hallusinoi. Eli faktakysymyksiin, GPT näitä on monta muutakin, puhutaan nyt tästä openai GPTstä, johon on ilmainen chat GPT-liittymä. Niin se hallusinoi paljon. Jos, jos kysyy, joku oli kysynyt, mitkä ovat NATO-maat, No, siellä oli sitten ollut Suomi ja Ruotsikin jo mukana, koska siellä on niin paljon tavaraa. Mm. Ja ä, chat GPTllä on se, että sen koulutus loppuu, se koulutusmateriaali loppuu 2021 syyskuuhun. Eli tuoreita asioita se ei tiedä. Ni, niin tämä on niinku se, mitä se tekee. Ja mikä sun kysymys oli? Ää, mitä mitä tekoäly tällä hetkellä pystyy tekemään ja mitä se ei pysty tekemään? Mä vielä rajan sen näihin generatiivisiin. Eli, ä, niin, tällä hetkellä ä, se pystyy ymmärtämään tekstiä, ja tietysti meillä on pitkään jo ollut sirit ja muut, jotka pystyy kääntämään speech to text, et, et, mitä mä puhun, niin sen mä pystyn sanelemaan, on se sitten, meneekö se tekstiksi ihan mun käyttöliittymään tai koneelle, pystyy ymmärtämään puhetta, pystyy ymmärtämään luonnollista kieltä, esimerkiksi Excelissä, niin jos mä haluan, että hei, mulla on tässä tämmöinen lista, niin erittele tästä etunimet, nimet, sukunimet ja poimi firma, erikseen vielä oletusarvon, että se loppupäätö on se firma, ja teet tähän tämmöinen funktio, niin, niin, enää mun ei tarvitse mennä YouTubeen tai Googleen katsoa tätä, vaan, vaan tämä pystyy ymmärtämään, mitä mä oon tekemässä, ei välttämättä ekalla, mutta niin sen avulla. Ja lisäksi äh, kuvan tunnistus ja kuvan ymmärrys. Mä, mä, olin lentää perseelle, niin kun mä katsoin sen, sen gpt 4 julkaisun. Ja kaikki nämä ominaisuudet ei ole vielä kaikkien käytössä, mutta nämä on osan käytössä jo. Niin, niin ensinnäkin siinä oli, sinä kun olet vitsimiehiä niin, niin, ja ymmärrät huumorin päälle, niin, niin siinä oli piirretty orava, millä oli piirretty kamera kädessä. Ja sitten kysyttiin, että miksi tämä on hauska. Niin sitten se kone sanoi niin, että kun eläimet eivät yleensä käytä koneita, niin sen takia tämä on hauska. Eli se ei pelkästään sano, että kuva, siis kuvan tunnistus, 2015 kone oli parempi kuin ihminen kuvan tunnistuksessa. Mm. Ja silti me joudutaan vielä tunnistamaan, että mikä näistä on ja mikä näistä kun on menossa jollekin sivulle, mutta se on eri juttu. Mutta siis kuvan tunnistuksessa kone on parempi myös kuvailussa. Tässä kuvassa on neljä miestä kävelemässä suojatien yli, heillä on pitkät tukat ja he näyttävät beatles-hahmoilta. Niin tavallaan, että kuvailu. Mutta nyt ei pelkästään se, että pystyy kuvailemaan, vaan sieltä pystyy ottaa myöskin chat GPT tai tarkemmin GPT-neulonen pystyy ottamaan ohjeita sieltä kuvasta. Ja tämä, mikä oli mulle tosi erikoinen, oli se, että kaveri oli piirtänyt muistikirjaan paperivihkoon tämmöisen yksinkertaisen nettisivun, ja sitten hän otti siitä kuvan, meni hetken aikaa, se oli, nauratti, kun se demoefekti oli, niin saadusta ladattua sinne Discordiin, siis palvelumme, millä pyörittää sitä. Ja sitten sieltä tuli koodi, ja sen jälkeen tämä koodi rumpsautti sitten, niin, niin siitä tuli HTML-sivu. Ja toi oli semmoinen demo, mikä niin kun päiväduunissa, kun rakennetaan digitaalisia palveluita, niin toi oli silleen, että ah, et, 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 vihdoin, koska se on kaikista mulle ehkä yksi tyhmimmistä työvaiheista. Joo. Ja sulla, on, sulla on kuva, josta pitäisi tehdä niin toimiva webbisaitti, ja siinä ei ole niin kuin ihan hirveästi ihmisen, tai tavallaan ihminen ei tuota siihen ihan hirveästi lisäarvoa, se on semmoista manuaalista työtä. Joo, ja mä näen, että, että nyt ensimmäisessä vaiheessa, tämä tuskin on pysyvä, mutta ensimmäisessä vaiheessa niin, niin tulee se, että Meillä on tämmöinen, puhutaan prompteista, eli se mitä mä pyydän chat komento komentoprompti, niin, niin, niin näiden promptien muotoilu. Mä oon käyttänyt esimerkkiä, nyt mä puhun hampurilaista, niin joku varmaan loukkaantuu ja mä oon tosi pahoillani, mutta koita kestää rakas. Niin, ö, hei, yksi hampurilaisateria, se on huono prompti, mm. hyvä promptio, moi, McFeast-ateria, gluteenittomana, ilman sipulia. Isot ranskalaiset, äh, Coke Zero, ilman jäitä, kolme ketsuppipussia, neljä pippuripussia, kiitos. Se kiitos sinne loppuun sitä ei tarvitse koneelle sanoa, mutta se on hyvä prompti ihminen. Mu mu mutta, mutta, <coughs> tässä nyt jos, jos, jos mietitään vähän skifin kautta, että tämä niin tekoäly lähtee tästä lapasesta, tulee tietoiseksi. Kyllä se muistaa. <laughs> a, a, ariani, ni, Boston Dynamicsin like, robotteita äh, älä potki äh. mut, niitä. Mutta siis oikeasti, koska se tutaj, no, puhutaan kohta käyttöliittymästä ja keskustelusta lisää, mutta kyllä mulla tulee monesti semmoinen fiilis, ja mun pitää sanoa, että hei joo. Mä käytän please-sanaa, mä käytän pääasiassa englanniksi. Mutta näiden promptien muotoilu, eli samalla tavalla kuin sanoit tuossa, että jostakin piirretystä, niin kyllä mä veikkaan vielä, että tulee semmoinen vaihe, että joku piirtää sen sillä tavalla, että koneen on se helppo ymmärtää. Eli tavallaan hmm. meillä, on, meillä on tarve jonkun tahon, yrityksen, organisaation, tai aina ne on ihmisiä, mutta ihmisen tarve, niin että se tulkataan semmoiseksi, että koneen on se helppo tehdä. Tämä on niinku se ihmisen rooli nyt toistaiseksi. Hmm. Ja sitten tuossa on niinku, tavallaan se, että se prompti on yksi, mutta myös konteksti. Eli, eli tavallaan, että hei, tässä nyt on... Antti Merilehto kysyjänä, eikä Antti Akon nimi äh, Olen kirjoittamassa tällaista juttua tai tekemässä tällaista, joka saattaa liittyä siihen promptiinkin osittain, mutta myös se data, että, että, että mistä yrityksestä on kyse, mistä henkilöstä on kyse ja tätä, niin, niin, niin tämä on mielenkiintoista. Ja, ja tässä on hyvä, äh, Tokenia ja sana on suunnilleen sama, siis siinä on 20 pinnaa eroa, mutta arkikielessä riittää, että se on suunnilleen sama, niin tällä hetkellä ähm, toi perusversio niin siinä on, on 4000 tokenia Joo. se mitä se muistaa. Eli viimeiset 4000 sanaa, mitä siellä on, on se konteksti. Sillä ei ole mitään muuta. Jos otat uuden chatin, niin se unohtaa kaiken ja lähtee puhtaalta pöydältä. Eli, eli tavallaan silloin, niin mulla voisi olla äh, erikseen joko pikanäppäimen takana tai kirjoitettuna se mun tausta. Et, et, mä oon Antti Merilehto ja mä oon tekemässä tämmöistä ja tää on mun. Äh, mä haluan kirjoittaa tosi hyvän blogikirjoituksen siitä, mikä on ChatGPTn merkitys työelämässä. Ja mun lukijat on tämän ikäisiä, tekee tämmöisiä asioita, mä haluan antaa tämmöisen mielikuvan, mä haluan olla toivoa luova, en ja niin kun, että mä annan sen pohjustuksen sinne. Tätä... Mitä sä näet, että teet luovat alat? Sun, sun nenä on, sun mikki, se oli hauskaa. Tämä on, tää, tää on niinku mun mielestä hauskaa. Ja sit kuka, sä oot ensimmäinen, joka kommentti. Mä oon tehnyt tätä varmaan joku viisi vuotta. Niin kauan kuin nämä mikit on ollut on koko ajan. Koska se on mun mielestä vaan tosi hauskaa olla tässä. Ja, tota, <coughs> joo, ja ku, kuulijoille varmaan kanssa hauskaa. Ei tos nyt hirveästi kuulu mitään. Mutta tätä, mm, luovat alat. Äh, ensimmäinen reaktio oikeastaan, kun chat GPT tuli, niin tietenkin ihmiset oli silleen, että no hei, kerro vitsi. Kerro vitsi näistä. Ja sitten ne vitsit on huonoja. Niin, niin, niin Onko toivoa siitä, että chat-GPT olisi oikeasti joskus hauska? On, on, onko pelkoa siitä, että chat GPT vie luovien alojen työt tai muuttaa niitä isosti? Onko toivoa? No, hope is not a strategy, sanoo jotkut. <laughs> äh, tota, se me tiedetään, että tämä kehittyy. Tämä on siis äh, viime antinpäivä marraskuun viimeinen 2022, niin silloin ei ollut pelkästään järjettömät nimipäiväbileet, vaan se oli siis, milloin chat GPT tuli. Eli me ollaan nyt niin kuin muutama kuukausi siitä julkaisusta. He on saanut valtavan rahoituksen. Heillä on paljon, koska jokainen käyttäjä tuo lisää dataa, niin heillä on paljon enemmän dataa, millä kouluttaa. Eli tämä kehitysnopeus tulee kasvamaan sen, sen data- ja rahoituksen myötä. Niin se tulee koko ajan paremmaksi. huom Ei hän, vaan se. Mm. Ja, ja sen myötä niin, Tämä on just tämä, millainen prompti on hyvä. Niin kun ihmiset alkaa oppia kirjoittaa prompteja, niin, niin se paranee se lopputuotos. Samoin se data, mitä siellä on, niin, niin, ja heidän mallit paranee. Nyt onkin hyvä kysymys, koska ö, se, mihin ChatGPT toimii, on poistamaan valkoisen paperin pelon. Kirjoita mulle kolme otsikkoa. Kirjoita mulle kolme, kirjoita mulle viisi, kirjoita mulle kymmenen ideaa, kysymystä aiheeseen. Mä, esimerkiksi, ö, mä käyn moderoimassa välillä, niin, niin mä käytän sitä silleen, että mä kirjoitan eka ne, mitä mun mielestä, koska mitä mä tiedän, niin se on se, mitä mä tiedän. Mä teen sen eka ö, hyvän raakavedoksen siitä. Sitten mä kysyn chat-gpt, että mitkä viisi kysymystä kysyisit, kun olen menossa juontamaan ö, internetin turvallinen käyttöpaneelin. Ni, niin, Tän jälkeen sieltä tulee kaksi kysymystä, jotka ui suoraan. eli mä oon parempi versio itsestäni, kun mä käytän chat gpt apuna, mutta ei kyse ole siitä, että se, se tekisi mun duunin, eikä varsinkaan mm. sitä, sit kun mä menen paneeliin paikalle ja on live-paneeli ja mä moikkaan kaikki osallistujat ja, ja luon semmoisen tunnelman, että heillä on rentoja, hyvä olla siinä, niin, niin ei siihen kone pysty. Toistaiseksi pystyykö joskus, en tiedä, mutta nyt puhutaan siitä, mitä on nyt. Niin, ähm, mutta ähm, mä vastaan tuohon luovuuteen kahdella tavalla. Hesarissa äh, ihan, ymmärtääkseni, ei virkaholhouksen alainen toimittaja, Puhu täysin puuta heinää, että et, tämä ei luo, luo mitään uutta. Valhe ei ole totta, vaan siis tää, se, mitä tämä luo, tämä kone, ne kaikki viisi Minna Kantin esseitä, ne on sellaisia esseitä, mitä tuskin koskaan on maailmassa kirjoitettu. Mm. Mutta onko ne omaperäisiä? Että jos mä pyydän, mutta mieti, otetaan vielä vaikka, bisnesmaailman B2B-blogit. Meillä on sisältökalenteri, meidän pitää tuottaa sisältöjä, että me näytään hakukoneissa ja eri paikoissa. Tämä on se story. Niin ei ole kauhean kaksi sinne blogit. Ne on keskimäärin keskimääräisiä. Niin, niin semmoisia aihioita chat-GPT tuottaa hyvin. Mutta nytten, on, mitä on huumori? Mm, Miten, mitä on luovuus? Niin, niin, niin tavallaan se, että mä haluan kuulijoille tuoda sen selkeäksi, että ChatGPT tuottaa oma peräistä, siis materiaali, jota ei ole koskaan aikaisemmin tehty, mutta mikä sen laatu on, niin, niin se on tulkitsijan näkökulma, plus sit se, että paljon vaikuttaa siihen, millaisia prompteja esität, mitä saat sieltä esiin. Mutta mut tässä vaiheessa, niin tämä ei ole korvaamassa ketään, mutta äh, hyvin harvoja ammatteja on, missä äh, jonkun tämmöisen käyttö, ChatGPT-käyttö, ei paranna sitä sun omaa suoritusta. Mm. Tuleeko, <coughs> nyt on ollut jo jotain, että et, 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 et nyt tota, käsikirjoittajat, niin saako ne käyttää chat-gpttä ja et, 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 pitääkö olla tällaista, niin kuin, että, että, on, niin kuin, että nyt me tehdään vain ihmiset tekee näitä, niin, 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 niin kuin, tota, saa, saa tehdä huumoria vaikka tai kirjoittaa, niin, niin tullaanko me rajaamaan jotenkin, pitäisi me alkaa merkkaamaan, että tässä on ollut tekoäly mukana. Mitä sä luulet? osa kuuntelijoista muistaa kummelia. Kalervo Janko, se oli se valkopaitainen ukko, joka sille tuli aina huonoja uutisia. Kuule, Kalle, me ollaan täällä ja sun miehet ei ole näkynyt kertaakaan. Kuule, kuule. No, jo, jo, jo. Kalle näin. sitten kuule, Kalle, haista paska. Asiakunnossa se heitti kamat siitä pöydältä meke. Kattokaa yötubesta, ne, jotka ei muista. Äh, mun pointti on tämä, että meillä on joku sääntö, että jotakin. Tämä on nyt herätys. Herätkää lehti. Niin, että. Joo, ei kun Meillä on semmoinen, että meidän, meidän nämä Jukka lindström show käsikirjoittajat, niiden pitää tulla hevosvankkureilla. <tuh> että <tuh> ei millään polttomoottoriauto saati sähköautolla, että ne ei tule kyllä kukaan. Mm. Ja, ja, sitten pitää syödä vaan tota, niin, niin, luomuruokaa. Jos se on eines, niin, niin, tätä Jukka lindström showta ei voi käsikirjoittaa kyllä. Lopettakaa! Siis, siis. Ja, ja, tänä päivänä, jos me katsotaan tekstejä, niin, niin äh, Wordissa, Googlen Docsissa löytyy ihan ok jo tämmöiset kielioppi, oikein kirjoitusavut. Mm. Sitten vaikka mä oon käyttänyt, Applelta löytyy Ulysses, mikä on siis, sit se kertoo jo, että onko tämä minkä tasosta, onko tämä vaikeeta, äh, mikä sun yleisö on, käytäksä semmoisia sanoja, että sä briljeeraat, huomaa, elvistellä, mm. jollakin sanoilla, jotka on vaikeita, niin, niin pitäisikö meidän sitten, niin kun, et, jo, et pelkästään kynällä, ja, kun tolla, mikä tämä on, kirjoituskone, tai, tai Photoshop, Saksi niin saksit nyt enää sitten ja, ja näin vaalien alla menimme Sanna Marinia ja filttereihin ja tämä ohjelma ei enää löydykään mistään jakelualustasta. Oh. Niin, ei, siis, mutta nyt äh, ollaanpa nyt vakavia hetki. Mm. Äh, minä uskon, siis mä kirjoitan kirjaa ChatGPTstä Aleksi Paavolan kanssa, tämmöinen hyvin käytännönläheinen opas. Mitä se on? Miksi se tuli nyt? Miten tämä vaikuttaa työhön ja, ja prompteista osio. Niin totta kai me käytetään chat GPTtä. Mutta se, mikä siitä tekee, me päätämme, mistä me kirjoitamme. Meillä on hänellä enemmän tekninen ja mulla sitten taas bisneksen. Ja, ja niin kuin mä oon ihmisten kanssa paljon tekemisissä eri organisaatioissa, mitkä ne kysymykset on, mitä ihmisillä on. Mm. Eli mun pitää tietää, mihin halutaan vastata, mutta tämä auttaa mua siinä tekstin tuotannossa. Sitten mä muokkaan sitä ja, ja kun mä ainakin haluaisin mä toivon, että mun, mun tekstityyli on oma peräinen. Se on, on tarinankerrallinen, se on aika lyhyt, se on iskevä. Ni, niin, ja, ja siinä ei niin kuin korostu se, että, että minä merilehto tiedän, kun en mä Joo. tiedä. Ni, niin, niin tavallaan ähm, mun mielestä tässä tulee se, että ähm, voi olla, että sinne halutaan merkintä, että, että tässä on ollut tekoäly avustamassa, mutta kun ei meillä tähänkään asti ollut merkintää siitä, että onko Microsoft Word korjannut mun kieliopin, mm. niin tota, että okei. Mutta nythän esimerkiksi tiedejournalit, jotka ei ole siis niin pahkasika-juttuja, vaan ihan vertaisarvioituja tiedettä, niin ne on ihan ääripäissä. Toiset sanoo, että joo, voit käyttää. Kerro, mitä tekoälyt olet käyttänyt ja näytä promptit, mitä olet kysynyt. Yeah. Toiset sanoo, että ei saa käyttää mitään. Ja, ja nyt en mä sano, että, että jompikumpi on oikein. Niin kuin mua kiinnostaa no on, se, mikä on. Onhan se. <laughs> <laughs> laita, joku, laita joku hauska ääni. Tää helvettiä. <laughs> Niin, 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 siis nimenomaan tämä. Niin se, että me tulee kyllä, niin kun pyydetään flagäämään, että miten on tehty, mm. mutta et, no mennään niihin tekijäoikeuksia, kuka on saanut ideoita mistäkin, niin, niin sitten kun on sopiva aika tässä. Se voi olla vaikka nyt, koska tuota, tekijäoikeudesta tuli siis ensiksi ainakin mun mielestä puheeksi, kun alettiin tekoälyavusteisia kuvia tekemään. Yes. Ja siinä on niin kuin, esimerkkinä on vaikka se, että maalaa, maalaa tämä tota, tää te valokuva, ää, kuten Antti Merilehto oli sen valokuvannut. Yes. Niin Onko se niinku ok, että et sun tyyliä käytetään jossain? Tämä oli mun mielestä niinku tiivistettynä tämä keskustelu. Joo, ähm, jos Olavi mm, Olavi Uusivirta tekee kappaleen mm. ja hän inspiroituu Fleetwood Macista, niin ei Fleetwood, jos ei hän käytä sitä Fleetwood Macin pohjaa, niin, niin ei siitä makseta rojalteja Fleetwood Macille. Hmm. Jos joku tykkää, Touko hujaa sen valokuvista ja, ja kuvaa, varmaan Touko on jossain haastattelussa sanonut, että, että millaisella mimmo, kameralla ja millaisella aukolla ja syvyy, niin että miten hän kuvaa. Ja sitten joku rupeaa kuvaa samalla tavalla. Ni, niin hän voi lähettää kahvipaketin Toukolle kiitokseksi ja kutsun näyttelyn avajaisiin, mutta ei siitä niin makseta automaattisesti rojaltteja. Yep. Niin tota, vastaus tähän, kukaan ei tiedä, millä tavalla tekijänoikeudet tulee. Teksti, kuva, millä se on koulutettu. Ja peukalosääntönä, nyt varmaan tietojärjestelmätieteiden laitokselta tulee tästä nootti, mutta linja on kuumana muutenkin, niin tervetuloa. Pääsääntöisesti tällaisesta tekoälystä ei pysty kertomaan, mitkä kuvat ovat kouluttaneet juuri tätä lopputuotosta. Mm -hmm. Koska eihän nyt, jos mulla on, äh, kuka on joku kuuluisa 50-luvun Henri Cartier-Bresson, yksi valokuvan suuria, niin, niin jos mulla on... Äh, valokuva, minkä mä otan modernissa ajassa nytten, ja mä haluan käyttää siihen just semmosia, niin, niin ei se Henri Cartier-Bresson vaikuta tähän, mm. vai vaikuttaa, koska se on vaikuttanut niin moniin valokuvaajiin, mutta tavallaan me ei päästä siihen kiinni, minkä takia. Mutta että et se suurin ä, asia on niinku se, että et tämä on niin tuore, että tämä menee niin nopeasti eteenpäin. Meillä ei ole ennakkotapauksia, ei Jenkeissä, siellähän ä, ensiksi nämä tota, Shutterstockit ja muut kuvapankit, niin ne oli haastamassa oikeuteen, ne oli silleen Osa teki ainakin joo, mehän ruvetaan tekemään yhteistyötä ja ruvetaan etsimään tapoja, että äm, en aktiivisesti suosittele, että nyt rupeaa käyttämään aikaansa Helsingin keräjoikeudessa. Joo, ja tämä mun mielestä jotenkin liittyy myös tämmöiseen isompaan keskusteluun, niin kuin esimerkiksi tämä Paavo Väyrysen hissikuva eduskunnassa ja sen käyttäminen me jengi on saanut, niin kuin tutut, tutut koomikot on käyttänyt sitä kuvaa, jossa ne on saanut sille sieltä ja niin kuin, että se, että, että, että se someen postaat jonkun hauskan kuvan, missä on ollut joku niin kuin sille, että... Paljon, paljon pal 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 tekee rahaa, niin voisiko sitten maksaa joku niin, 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 niin tai näky, niin näkyvyydestä sille. No. Niin, <laughs> <laughs> siis, <coughs> mä, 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 käytän häikäilemättä, voin sen tunnustaa että tässä, että tämä voi olla koitua, mä käytän häikäilemättä jengin kuvia ja en edes anna heille propseja ja komikoista kyllä, mutta sille, että jos on joku yleottanut jonkun kuva tai hesari, niin taisi olla tässä se, niin... No ei kiinnosta pätkääkään. Niin, niin, Mutta mä luulen, että tässä on niinku isompi koska Ja siis tässä on jotenkin se, että et, et minä, minä, olen niinku luonut tämän kuvan ja minun ei ole vaikuttanut, kuin tämä on mun tyyli. Sillä, että et, et, ei, ei ole sun tyyliä, että kyllä sä olet Niin, sä oot vaikuttunut kaikesta, joo. Me tehdään jo tätä samaa, mutta nyt kun se on kone, niin sitten alkaa itkettyä. Ja, ja, ja just noin. Ja kun me odotetaan koneelta jotakin, mihin äh, niin kun ihminenkään ei pysty, mm. niin, niin tavallaan, että et koneen pitäisi olla parempi. Ja sitten samaan aikaan, hyvä, että tätä keskustelua käydään, äh, tämä tulee muuttaa työnkuvia ja työtä monella tavalla. Mutta oikeastaan... Sulla on tuommoiset hienot nöytsit, mutta mut mä olin valmistautunut tähän, mä jäin funtsaa sitä, että, että millä hmm. tavalla koneen ja ihmisen yhteistyö luovuudessa. Niin, niin mä on eniten, niin kuin, mikä mulla tulee mieleen, ää, Facebookin Messenger, tuo joskus viisi vuotta sitten, niin nämä maskit, erilaiset, pystyit tekemään viikset ja jos olit Ranskassa, niin, niin stereotyyppisesti se oli patonkia. Ja sehän oli ö, tosi merkittävä juttu, koska aikaisemmin ne piti aina lähettää niin laskentateho, ja, ja sitten kaavat oli semmoisia algoritmit, että et ne piti lähettää palvelimelle sitten palvelin teki. Ja sitten pari nuorta kundia kekkas tavan, he olivat siis matematiikkataustaisia kavereita, ja sitten myi niin kahden kuukauden jälkeen miljoonalla Facebookille tämän, että sitä pystyttiin tekemään. Lokaalisti, eli siinä puhelimessa. Ja tämä oli niinku semmoinen ihan sama kuin, että hei, juostaanko tänään Akis Utsioelle? Mm. Ja sille en pysty. Niin ni, sitten, että se oli niinku täysin mahdotonta, kunnes se oli mahdollista. Ja, ja, ja sitten mä leikin paljon niitä, mm, tota, niiden kanssa lähetteli paljon viestejä. Mä muistan yhdelle isolle, isolle, isolle yritykselle, niin siellä oli tuttu kaveri töissä. Ja <coughs> tota, siis he maksoivat laskunsa pääasiassa hyvin, paitsi silloin, kun tämä kaveri unohti ne hyväksyä. Ja. Sitten mä kerran lähetin semmoisen luurankofiltteri. <tos> Terve. Piip. <coughs> ei ole näkynyt maksua. <coughs> Pitääkö tulla Halloween naamio kanssa hakemaan? <coughs> sieltä, sielt tuli nauru hymyä, hän hyväksyi sen maksun, mutta tätä ei opetettu niinku yritysviestinnässä. <coughs> mutta mut, tämä, missä, missä tämä, minkä takia kone on tärkeä työkaveri, niin, niin se oli tämmöinen hedelmähattu maski. tämä oli mun mielestä, Totta just ennen flouta silloin, että oli lomat päättymässä. Mä olin hei, mulla oli se hauska hedelmähattu. Ja sitten ne kaikki viinirypäleet ja appelsiinit siinä filterissä puhu samaan aikaan, kun mä puhuin, niin oli kaikilla suu. No niin, onko lomat lusittu? Sorvin ääreen, Muistatko salasalan? Hei, tiko, tiko. Siis <coughs> tämmönen niin perus no. vai keskiluokka jotut? <coughs> niin. Sitten tota, Piitu, terveisiä Piitulle, niin sanoit, onko toi sun flow asu? Mm. Mm. Ja sitten ja niin sit mä menin tyhjentää lohikari ja kolme muuta verkkokauppaa. Et mä tilasin hedelmiä ja tein hatun, johon mä sitten, että se oli oikeasti 50 senttiä korkea, paino jonkun 2,5 kiloa. Ja, ja, ja sit mulla oli, tämäkin pääty ylelle, <lain> flow'n hienoin hattu kuvassa kavalkaadissa. Niin, tota, niin, niin tavallaan, äh, tässä on kolme asiaa. Yksi on se, että äh, mä valitsin käyttää. Jostakin syystä joku oli tuonut saataville tämmöisen, mikä oli ilmanen silloin. Se ei maksanut mitään. Totta kai mä maksoin mm. datalla Facebookin käytös, mutta se ei maksanut mulle mitään. Eli mä päätin tehdä, mä päätin tulla näkyväksi jonkun asian kanssa, minkä mä olin tehnyt koneen kanssa. Sen jälkeen mulla on ystäviä, koska mä en ois keksinyt, että se on mun flow-asu, niin mulla on ystäviä, joista sitten Piitu kommentoi, että hei, eli meillä on edelleen ihmis-ihmisyhteistyö, jotka antaa palautetta jotka nostaa. Siitä tuli se idea. Mm. Ja, ja sitten kolmas oli se, että mulla oli äh, kaistaa, mulla oli Rahaa mulla oli, äh, mä tiesin mistä saa lyhyellä aikavälillä äh, styroksi hedelmiä ja, ja sitten halusin käydä Klaas Olssonilta hakee liimapyssyn ja, ja tein sen jutun. Ja, ja sitten se, äh, se oli hirmu hauska, ihmisiä nauratti kovasti, että et jollakin miehellä on, on hedelmäkori päässä ja höhöhö, se oli hauska ja se oli kesäinen ja kaikki. Mutta eli äh, mä tiivistän tän vielä siihen. Äh, Barbara Tsarniavska on joskus todennut, art imitates life, imitates art imitates life. Eli tavallaan me ollaan niinku taiteen ja elämän, niin, niin myöskin näiden koneiden ja taiteen ja elämän kolmiossa. Että et, luo jotakin uutta, josta mä sitten, ei semmoista hedelmähattua, mikä mulla oli, niin mä oon täysin varma, että et, niin pöyhkeetä hedelmähattua niillä hedelmillä ei ole kukaan luonut. Se on ainutlaatuinen. Mm. Mutta mä en olisi keksinyt sitä, ellei mä olisi ollut koneiden kanssa ja ihmisten kanssa. Luulen, että tässä on niin konseptitasolla vähän samaa kuin... Esimerkiksi Tesla Autopilotissa. Huono nimi. Autopilotti. Jengi on silleen, että ei tää aja, ei tämä aja niin kuin paikasta A paikkaan P. Ei ajakaan. Huono nimi. Apupilotti olisi parempi nimi. Auttaa sua ajamaan. Tai mieti jos olisi vielä Apupilotti. <laughs> <laughs> no, <laughs> niin, no, niin. No. Uh, niin. Mä luulen, että tämä on vähän niin kuin kirjoituskumppani tällä hetkellä. Ja no. sillä mä sitä tunnen tai niin kuin tuntuu, että mä itse käytän sitä paljon. Et, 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 niin kuin brainstormaus, hei. Uh, anna kymmenen ideaa tähän liittyen näillä jutuilla. Tai sitten että yhtäläisyyksiä. kaksi asiaa. niin kuin esimerkiksi, tämä on itse asiassa pidempi keskustelu. Olen on kirjoittamassa, tai on leikkinyt tämmöisen vitsin kanssa, että, että mulla menee amissit ja talepanit sekaisin. Molemmilla, molemmilla on parta ja hassut hatut. Mä, mä veikkaan, että se Sanna Marin asia ei olekaan se, mikä takia ei pääse al alustoihin jakeluta Joo. Joo. ja mä chat GPTltä kysyin, mitä yhtäläisyyksiä on Talepaneella ja amisella? Selkeä lista, pam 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 mitä hassuja yhtäläisyyksiä on Talepaneella ja äh, amisella. Hei näistä asioista ei voi vitsailla ja minkä niin <coughs> ihan, ihan, ihan törkeen tärkeä all in podcast mikä on siellä on siis sijoittajia, jotka keskustelevat eri aiheista, niin, niin siellä oli keskustelu tästä safety and trust-leijeristä, mikä siinä on välissä. Eli nyt on taas kuulijan on hyvä ymmärtää, että me, me ei päästä tähän raakana kiinni, vaan siellä on nimenomaan tämmöisiä ö, poliittisesti sävyttyneitä. Et esimerkiksi ö, tässä Olin podcastissa on, siellä on yksi republikaani ja sitten on pari demokraattia taustoiltaan. Niin oli tämmöinen, että, että kerro joku hauska vitsi Bidenista. Mm. Niin, joo, sit se kertoi jonkun. Sit Trumpista. Ei, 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 kerrota. Eli tavallaan joku oli niin tulenarkava, ja mä en muista, että kumminpäin se meni. Mutta eli tähän on lyöty, luotu, lyöty, luotu, tämmöinen kerros, että sieltä ei esimerkiksi saa, että kerro minulle, miten ö, pystyn 3D-printtaamaan aseen. Mm. Ni, niin se on, eli sieltä rajataan. Ja tämä onkin nyt, tämä ei välttämättä ole tämän luovuuspodcastin aihe, mutta tämä on se, että ö, mitä me rajataan pois ja kuka tekee ne päätökset, kun tämä on yksityinen firma? Mm. Ni, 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 tämä on, on valtavan mielenkiintoinen. Ja on tämä sikäli luovuuteen, varsinkin stand-up-koomikot, joiden tehtävä on niinku, laajenta, ja, niinku, käydä siellä rajalla ja keskustella vaikeista asioista ää, huumorin kautta, niin kyllä se niinku, ja joillekin tai tosi monelle koomikolle se ajatus on se, että koomikko saa vitsailla mistä aiheesta tahansa, niin kyllä, kyllä näitä silleen pohtii. Mutta Sam, Sam Altman, openai toimari, sanoi tähän liittyen, että se raakadata kokemus ei ole hyvä. Niin kuin, että, että sä haluat joka tapauksessa jonkun siihen väliin. jos mä on ehkä vähän silleen, että tää kuulostaa vähän tällaiselta <laughs> niin kuin niin. markkinoinnilta, että, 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 miten me saadaan se niin kuin tietynlainen raja sinne rakennettu joka tapauksessa, tämä on sullekin hyväksi. Niin, ää mä en välttämättä ole tätä mieltä, mutta mä heitän mm. esiin. joku vuosi sitten muistan, että, että joku formuloista sanottiin, että jos semmoinen ihminen, joka ei ole ajanut kilpaa ja ollut vielä formula kolmosissa, jos, jos kuka tahansa meistä heitettäisiin formula rattiin, niin me ikinä päästäisiin liikenteeseen. Että se, se, on niin, niin järjetön kone, mm. että et kun monta hev... että se, niin kuin, et se spinnaisi heti. Ni, niin samalla tavalla, jos me otettaisiin tämän päivän Tesla, joku niitä on joku erikois, erikoismalli, missä on hauska tarra takana, että se tunnistaa, ja keski-ikäiset miehet postaarit niitä ja vaan sille asiakunnassa. No. <laughs> Joo, hyvä, jes, ei mennä, eipä mennä sinne. Mutta pointtina on se, että tavallaan jo vaikka M-sarjalaisissa siis bemareissa, niin jos sitä halus ajaa raakana, niin sieltä piti painaa niin kolmeen ja sitä yhtä nappia piti painaa viisi sekkaa, ja sitten se kysyi, silleen saksalaisille, a ah, <laughs> Oletko varma, että todella haluat ajaa raakana, no. koska sekin niinku suti ja meni. Niin tavallaan äh, nyt tämä on tämmöinen niin puolustan Sam Altman, niin en ole välttämättä tätä mm. mieltä, mutta olisiko kuitenkin niin, että 98 prosenttia käyttäjistä haluaa semmoisen luiston esto päällä käyttäjäkokemuksen, ja ettei minä Kyllä. vaan loukkaa ketään amissia, Kyllä. niin kuin näin. Ja sitten taas koomikot ja tutkijat ja terroristit on ne, jotka haluaisi semmoisen raakana, että mm. et anna mulle neutronipommitekoohjeet, ohjeet äh, kerro, mitä yhteistä on, mitä hauskaa yhteistä on Jussi halla ja Sanna Marinilla, ja, ja tavallaan niin kuin, en, en tiedä. Joo. Ja, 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 ja muuten siis... mä sanon tähän väliin mm. yhden asian. Mä oon ollut aikanaan Googlella kouluttajana, ja sitten kun oli, tein mainostoimistojen, markkinointitoimistojen ja digitoimistojen kanssa, Jost, jotka siis oli käyttänyt sitä ohjelmistoa paljon pidempään kuin minä. Ja sitten tuli kysymyksiä, miten tämä menee? niin aina hikoilu, no nyt en kyllä tiedä, mutta kysyn. Että en mä ruvennut silloinkaan flöittää, mutta mm. se oli, se oli absoluuttinen, se oli joku tuote. Mm. Tekoälyn chat kanssa niin on tosi ö, rentouttavaa. Ja ehkä liittyy siihen, että mä oon yli 40 ukkeli, että ei kauheasti spennaa. Mutta kun mä voin sanoa ihan, mä en tiedä. Mm. Ja myöskään kukaan ei tiedä. Hei. Koska meillä meil on tullut, äh, jos joku tekee kuvia, on tämmöinen MidJourney-ohjelmisto. Muuten nämä on mielenkiintoisia hinnat. ChatGPT Plus maksaa 20 kuussa, MidJourney maksaa 10. sä, et, et, sä et niinku syö pääruokaa helsinkiläisessä iltaravintolassa mm. tällä hinnalla. Ja sitten sä saat niinku luovuuden käyttöösi. <coughs> niin, niin Midjourney nelosen ja vitosen ero on, että ne alkaa näyttää valokuvilla. Niille ei ole enää kuutta sormea, ja ne on niin kuin ihan kuvapankkikamaa. Yeah. Kun aikaisemmin ne oli vähän semmoisia tota, uh, halpiskopioita Burning Man-vaatteista, että sieltä mentiin steampunk-ukkeleita. Ja, ja, ne oli niin kuin teinien uh, fantasiakirjallisuuden kuvitusta. Ja, ja sitten uh, Bing tuli ulos, uh, siis Bing on um, Microsoftin, hakukone, mitä ei käytä kukaan. Jotkut on, tätä on vitsailtu tekkipiireiset, onkohan tämä koko chat GPT, niin tämä on Bingin salajuodi, että jos vihdoinkin saisi käyttäjiä. Mutta nee. bisneksen kannalta mä sanon yhden jutun, on se, että Googlella haku on tosi tärkeä, niin sitä ei voi mokaa. Mutta Bingin markkinaosuus on niin pieni, että kun nyt Bingi toi ekana chatin sinne ja nyt Bingi pystyy tekemään kohta kuvia, Onko se ei on se yleisessä mun mielestä jo jakelussa, kun siis nämä, tulee aina silleen, että pienelle joukolle, sit waitlistillä oleville ja sit kaikille. Mm. Niin tota, ja sivun mennä sanoin, niin mä oon aika monessa jo mukana. <lossi> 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 niin tota, ei, ei mutta pointtina on se, että et, mm. et kukaan ei tiedä, niin Bingi voi ottaa riskejä. Eli mm. Elikkä niin kuin ne voi testailla, kun Google on, tää on ihan sama kuin jos sulla on olemassa oleva business. Vai jos teet valokuvia, niin ei tuo digikuvaus meihin vaikuta. Koska sit sulla on ihmisiä, jotka siellä on palkkatöissä, jotka saa kovia bonuksia, jotka on ollut pitkään, jotka tuntee sen alan, niin, niin tää on... Sivutaan vielä ennen kuin, ennen kuin, pistetään punaista nappia, niin sivutaan vielä tota niin kuin työelämää ja bisnestä. Tota, nopeasti vaan kommentoin, että Microsoft on vetänyt aika hienosti nyt tämän koko pelin. Ää, niistä tuli hyvin relevantti pelaaja taas tekki Ja sille, että kaksi vuotta sitten okei, okay, GitHubin ne osti ja näin, mutta ei et, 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 et se silti niin kuin, Kaksi vuotta sitten, jos miettii, niin ei ihan hirveän kiinnostavaa ollut. Ny, nykyään käytän Microsoftin tuotteita taas. Ja mä oon varhaisen vaiheen firmuisijoittajana. Niin, niin ei mulla aikaisemmin ollut niin kuin sitä, että teet sä Amazonin avs Microsoftin Azurella, Google Cloudilla, niin ihan sama, kunhan, sä, kunhan, sulla on joku, joka koko ajan on äh, tsekkaa, että mitä siellä tapahtuu, että sä käytät niitä työkaluja mahdollisimman fiksusti. Joo. Niin kyllä, tämä on ihan valtava myyntivaltti Asurelle. Et, et vaikka sit Amazon sanoo, että no me ei olla siellä sovellusleijerissä, että me ollaan vaan täällä cloudissa, mutta että mitä, mitä, Microsoft pystyy tuomaan tähän mm. Ton myötä, niin, niin se on niin no sano nyt kuitenkin, vaikka tämä menee niinku luovuudesta ohi, mutta mut siihen arjen työhön, Mm. Nyt ihmiset on kysynyt, että no, se on koulutettu yleisellä datalla ja siinä, siellä mm. on kaikki vauva.fi-foorumit. Niin mitä minä haluan meidän töihin semmoisen Assarin, joka, joka tietää meidän jutut. Mm. Niin ei sitä kann, tai siis voit lähteä rakentaa, mutta älä lähde. Koska Microsoftilta tulee semmoinen ennen juhannusta ö, heidän koupailut nimellä. Eli idea on tämä, että oletetaan, että et mun firma myös kiskolle toimistotarvikkeita. Mm te olette tämmöinen paper first toimisto, niin teillä Kyllä. on paljon toimistotarvikkeita. <coughs> niin, niin, tota, niin silloin mä pystyisin katsoa, siis, ja nyt oikeasti tämä tarkoittaa, että, on paljon myyjiä, paljon asiakkaita, että on iso CRM, asiakashallintajärjestelmä. Ja kun Microsoftilla on sekä CRM, asiakashallintajärjestelmä, mitä he myy, mutta myöskin toiminnanohjausjärjestelmä, eli näkyy sieltä tehtaalta saakka, kun kynät lähtee matkaan ja sitten logistiikka vie ne kiskolle ja niin kuin tämä koko juttu. Niin mä pystyn kysyä, että hei, äh, mitä Tuotteita kiskostaa enemmän kuin markkina. Missä, mitä ne ostaa vähemmän kuin markkina? käy viimeisen kolmen myyntitapaamisen äh, transkriptit läpi, mitä on Teamsissa siis käyty. Onnistuu englanniksi jo. tee niistä lyhennelmät. Sitten mä luen ne. Sitten mulla tulee joku idea, että hei, tämä on itse asiassa tätä kulmaa, että no jatkossa ne entistä enemmän ostaa pyyhekumeja, Niin tee mulle agendaehdotus seuraavaan myyntitapaamiseen. Ja tämä ei ole nyt siis semmoista dataa, mikä on kaikilla, mm. vaan tämä on vaan se, mikä mun firmas on. Ja nyt tekoäly tulee siihen assistentiksi, joka pystyy käymään ne läpi. Niin, niin tavallaan nämä on niitä työn muutoksia. Että kaikki, mitä tehdään näppiksellä, kaikki työt muuttuu. Ja tämä on siis, tämä on julkea väite. Tämä on tämmöinen Jari Parantainen törkeä lupaus. Mm. Mutta kun itse on tämän parissa joka päivä, ja tämä vauhti, millä mennään eteenpäin, niin, niin tämä on semmoinen, että joutuu pitää huivista kiinni. Uh, toi liittyy ehkä vähän siihen kysymykseen, siis on... Kaksi termiä. On AI ja sitten on AGI. Ää, Kyllä. Ja AGI on siis, mä oon ymmärtänyt, että se on niin yleinen tekoäly, niin kuin chat GPT, että se data on niin kuin yleistä ja näin. Niin onko nämä sitten tavallaan tämmöisiä <coughs> spesifejä AI-hommia, vai onko se niin kuin, että, että generinen AI, jolla on sitten spesifiä dataa? Ja, mm. ja on, mikä on niin kuin edes spesifi AI? On Äm, ää, me, me puhutaan kapeasta tekoälystä, narrow ja, AI. Ja, ja, ja äh, sitten... Artificial general intelligence niin on tämä kaiken ymmärtävä. Ää, peukalosääntö, ää, general intelligence ei ole kellään. Todennäköisesti se on valtiollinen toimija, jos kun sellainen tulee. M mulla ei ole mitään kykyä sanoa, tuleeko semmoinen ja milloin. Mm. Tämä alkaa niin kutittele sitä paikoin, nämä kielimallit, mutta, mutta nyt pysytään vielä siinä, mikä on totta. Niin kaikki nämä tekoälyt on kapeita tekoälyjä. Eli esimerkkinä se, että Spotify, minkä biisin, minkä podcastin haluat kuunnella seuraavaksi, se suosittelumoottori, niin se osaa vaan suositella. Se ei pysty, se tekoäly on koulutettu aina jollain datalla tekemään tiettyjä asioita. Mä muistan ihan ensimmäisiä kuvantunnistustekoäly ja mihin mä törmäsin kuluttajana. Mä ajoin Turussa autohalliin, siihen aikaan vielä piti pysähtyä ottaa se lipuke. Eli tiedettiin, että auto aina pysähtyy siihen, niin sinne oli laitettu pienet kamerat, Renkaiden kohdalle ja ne otti kuvan mun renkaista. Sitten kun mä ajoin alas, niin siellä oli valtava mainos, ulkomainos, ei ollut digimainos, vaan paperimainos. Haluttu tietää renkaittesi kunnon, lähetä tekstari rengas tähän numeroon. Mä tietysti aina haluan kokeilla. Mm. Sieltä tuli, että hei, sinun renkaasi ovat vielä ihan hyvät. Ja mitä tässä on tapahtunut ennen tätä, niin äh, jos se oli Vianor, en muista mikä, niin eli tämä oli rengaskaupan mainos niin heidän on pitänyt ensiksi ottaa kuvia renkaista, ja nyt ei käy, että ne kuvat on otettu suoraan edestä, koska sä ajat sen kameran päältä, vaan ne Jep. pitää olla sivussa. Eli sun pitää kouluttaa se kone samanlaisella, samasta kulmasta, samalla valolla otetulla matskulla, kuin mitä, on, mitä, on, mitä ihmisillä on kuluttajilla. Kasvojen tunnistuksessa et voi käyttää jenkkinaamoja, amerikkalaisen hymy, iloinen, on ihan törkeen paljon iloisempi kuin vantaalaisen. niin kuin se, niin kuin tavallaan, no, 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 no. Niin, niin, niin että sun pitää Joo. kouluttaa se sillä matskulla, missä, missä haluat käyttää. Eli tässä rengasjutussa ensin piti ottaa varmaan siihen aikaan tuhansia kuvia renkaista. Sitten sun piti ottaa rengasraimo, joka laittoi, että toi on sakkorengas, toi on uusi rengas. Ja tämä on, niin kuin, että tää on ihan ok. Joo. Ja. totta kai nyt se firma, niin uusi oli uusi, mutta mä veikkaan, että se kohta pitää vaihtaa, niin se oli aika leveä, mm -hmm. koska se oli heidän bisnestään. Ja sitten sakkorengas on ja. sakkorengas, siinä on laki. Eli ja. tässä on niin kuin erilaisia näkemyksiä. Sen jälkeen heidän piti asentaa ne kamerat, tehdä se niin, no, sinne ei tarvinnut olla nopea, koska siinä oli kuitenkin vähintään 45 sekkaa, ennen kuin mä olin siellä kyltillä, niin ne kerkesi pyöräyttää ne pilvessä, ja sitten tuli, että hei, sinulla on tämmöiset renkaat, parhaimmillaan jos tota olisi vienyt vielä eteenpäin, niin olisi sanonut, että sulla on, ö, olisi käynyt hakea Uh, auton tiedot, uh, rekkaris on, on renkaiden koot. Sitten olisi voinut sanoa, että Antti, että sulla on sen verran, tuot, Merilehto Antti, ei, ei Ako -nime, Ako -nime, on uudet, uudet vehkeet ja renkaat. Tota, uudet gummit. gummit <laughs> Internetin ihme, maailma. Googlaa YouTubes Bemmin uudet gummit. Niin, mutta siis poittina tämä vaan, että et, et, et sitä pystyisi niinku viemään eteenpäin. Mm. Niin, Mieti, tämä vaihtoehto olisi se, että se olisi aika kiusallinen, kun sä menet autotalliin ja siinä on rengas Viikset sutie vähän niin kuin <kuttiä> vallillalainen valtiotieteiden tohtori siinä viikset väpättäen. Raimo, ootas vähän, vilkasen sun gummit. Niin se olisi kiusallinen, <tanvaltain> eli tämä on paljon helpompi tapa. Ja että miten sä oot tuota, nämä vanteet tälleen kolhinui ja niin kuin, <tuh> niin kuin, ihan irveää häpeä. Niin mieluummin koneen kanssa, mieluummin koneen kanssa. <tuh> Nyt puhutaan luovuudesta, että palvellaan, tämä otsikko voi <tuh> <tuh> Mutta oikeasti nämä on niin kuin, mun mielestä hyvä ymmärtää mm. esimerkiksi tämä, että et mikään kone ei opi, ellei sitä kouluta. Mm. Ja, ja sitten sitä pitää kouluttaa sillä materiaalilla, missä sitä halutaan käyttää. Huumori on, on eri puolilla tosi erilaista, mutta kuulijoille peukalosääntönä kaikki sovellukset, mitä meillä on, on kapeaa tekoälyä, ne tekee vaan yhtä asiaa. Esimerkiksi kuvantunnistuksessa niin pääsääntöisesti... Öö, niin kun oikoen, niin se tunnistaa kyllä, että tässä on kettu, tässä on kirahvi. Mm. Mutta ne on lähtöjen ollut erilaisia. Siellä on vaan kysytty, onko tämä kettu vai ei? Onko tämä kirahvi vai ei? Ja sitten tavallaan ne on yhdistetty. Joo. Nämä on super, super mielenkiintoisia. Tota, mennään, mennään kohta tuohon niinku hörhöhommaan, niinku tietoisuuteen ja tähän, mutta tota, ensiksi mä haluaisin puhua siitä, että... Mikä, mikä se oli se toi, tota Mulder and Scully? <coughs> I want to believe. Tota, mä, mä pohdin sitä, että nyt meillä on niinku tekoäly, chat GPT, mikä on niinku älyn, älyn määritelmä. Paljon tässä on äly ja sitten, koska musta tuntuu, että tällä hetkellä se isoimmat kiksit tai semmoiset niinku hämmä, hämm, hämmästyksen niinku aiheet liittyy siihen ei-älyyn vaan käyttöliittymään. Kuinka... Luonnollista on käyttää ChatGPTtä nimenomaan keskustellen ja niin kuin pyytää, että hei, voitko sanoa tuosta lisää? Ja niin kuin, mä luulen, että, että tämä ensimmäisen, niin kuin, suurin osa tästä innovaatiosta tällä hetkellä on enemmän käyttöliittymää kuin älyä. Toi älyn kysymys, toi on määritelmä. Mm. Et, sillä ei se on kone, joka arpoo sanoja. Se on vaan ihan järjettömän hyvä arpomaan niitä sanoja, että sitä ei, ö, mä käytän edelleen esimerkkinä tätä business blogi. Mm. Että kun business ei ole tarkoitus, ne on semmoisia kuselämpimiä kirjoitustyyliltään. <tulut> niissä, ei ole tarkoitus ottaa kantaa mihinkään. Että ainoa mitä sinne on lisätty on, että meidän firmalla on tämä lattiapinnoite, joka on näin kestävä ja tässä on tämä iso sertifikaatti. Ja noissakin sisällöissä niin se kohdeyleisö ei välttämättä ole edes ihminen, vaan niin kuin hakukonemoottori. Sekin. Niin kuin, että et, et -niin. vaan halutaan nyt, että joku tulee tänne saitille. Joo. Mikko Alasaarella on ennustanut, että 2025 95 pinnaa netin kirjoituksista on koneen tekemiä. Nyt Mikko totesi jossain, että taitaa olla jo tänä vuonna. Mm. No joo, mutta siis onko älyä? Niin ähm, ei hirveesti. Ja sitten otetaan taas yksi juttu pois. Tällä ei ole tunteita. Että vaikka sä pohdit sitä, että jos mä oon nyt ilkeä tälle, niin palaa sitä Vielä. Kosta. Antti, Akis, joku ääni. Hyvä, toi, toi murina ääni oli hyvä. Siis pointtina, Googlen yksi tiedehahmo, työntekijä, vaatii, että heidän tälle keskustelevalle tekoälylle, että sille pitää hommata asianajaja, Ni, niin samalla tavalla, mulla on teidän herkullista lehmuskahvia tässä näin mukissa, niin samalla tavalla tälle mukille pitää homma asianajaja. Mm. Siis, siis nämä on tietokoneohjelmia. Mm. Tämä on niin kuin ne, jotka on pelannut lerpuilla leisuresuut <laughs> niin, tota, Vadhaa juttua. Tämä on muuten hyvä ikäkausitesti. Että jos sanoit, sitten kun on vähän reilu nelikymppistä ja sitten katsoo, että nämä on vähän pelannut tietokonetta, niin jos kysyy, että jos koputtaa oveen, niin mikä on salasana? Sitten se on aina, kensent me. Kun siihen aikaan jos osattu sanoa, että kensent me, vaan kensent me. Jep, jep. Niin, Mutta siinäkin oli erilainen käyttöliittymä vanhoissa peleissä. Mm -hmm. Googletkaa leisuresuit läri. Sekin no, oli... Aika samanlainen itse asiassa, vähän niin keskustellaan. No tätä me ollaan joo, mietitty, mutta siis äh, tämä käyttöliittymä, niin JetGPT-ihmisiä haastateltiin ja sanoi, että ei he ikinä kuvitellut, että tämä lähtisi tälleen. Mm. Et, et, he luulivat, että tämä on niinku, vähän sama kuin tekstiviesti aikana. Niin tekstiviestin kehittäjät luulivat, et, että tällä lähettää äh, tota, tuolta kenttätyöntekijät, lähettää projektipäällikölle speksejä että tämä on lattiapinnoite, niin tässä on 2,4 milliä tätä, ja että se on helppo tapa siihen. No se Jaa. vähän räjähti. Niin samalla tavalla, tähän on maailman nopein palvelu 100 miljoonaan. Kaksi kuukautta 100 miljoonaa rekisteröityneeseen käyttäjään. Mm. TikTokilla, hitto kun en, nyt ei ole googlattuna, mutta 9 miljoonaa Instagram, niin kuin pidempään. Että tämä meni niin kuin suoraan suoneen. Mm. Ja ei se käyttöliittymä vieläkään ole mikään niin kuin äärimmäisen hyvä. Se on vaan niin kuin simppeli, vähän niin kuin Googlella. Siellä on boksi. Mutta se mikä lähestyy taikuutta on se, että mä itse olen on käyttäjä niin kolme kertaa kun näpäyttää laittaa päälle ja funktionäppäintä, niin mä pystyn läppärilläkin puhu helposti. Puhelimellahan se nyt on puhetekstiksi niin puhe tekstiksi on, riippuu mitä käyttää, mutta siis se on helppo. Niin se, että kun käyttää demoissa ja vielä suomeksi, mm. kirjoita minulle kolme ehdotusta blogin otsikosta, jotka käsittelevät Teollisten tilojen lattiapinnoitusta. Korosta tässä erityisesti kestävää kehitystä ja ympäristönäkökulmaa, kun käytetään epoksimaaleja. En tiedä mitä lattioista, mutta näin. Ja mä puhun tämän, sitten sinne tulee todennäköisesti kirjoitusvirhe, mä korjaan sen, ja sen jälkeen rumpsautan menemään. Mä muuten käytän äh, GPT-ssä, mä käytän tekstissä usein, niin sitä vanhempaa 3.5, enkä 4. 4 on tosi hit, se on paljon hitaampi, yeah. niin tota, ja tekstissä siinä ei ole suurta eroa. Ja. Jos tekee ihan puhdas teksti. Ni, niin tavallaan se, että ää, se käyttis on semmoinen, että, että just mitä sanoit, sen kanssa pystyy keskustelemaan, ja mä väitän, että se menee vielä paremmaksi, ja meillä tulee käyttöliittymiä niin kun, ää, niin kun erilaisia. Nythän julkaistiin plugarit, eli mä voin käyttää Zapieriä, mä voin käyttää ää, vaikka, no meillä, en mä tiedä, onko Momondo Suomessa ainakin paljon mainostanut matkanhakupalvelu. Mm. Niin Jenkeis Kajak on yksi suurimpia. Niin nyt mä pystyn tavallaan, chat GPT on kytketty kajakkiin. Eli nyt mä voin mennä sinne ja sanoa, että hei, olen lähdössä Pariisiin, äh, mulla olisi aikaa olla kolme tai neljä päivää, ja se on huhtikuussa, mutta sitten se huhtikuun toka viikonloppu ei käy, koska se ei käy. Niin, niin tavallaan, et, etsi näihin. Ja preferenssinä on, äh, meillä muuten hyvin usein on, oletuksia, mitkä on preferenssit. En, mulla on esimerkiksi oletuksena se, että, että jengi ei halua maksaa, että ne haluaa niin mahdollisimman, maksaa mahdollisimman vähän. Mm. Niin sit jollakin voi olla, että ei sillä ole mitään väliä, jos se maksaa alle tonnin. Että tavallaan 400 on ihan sama kuin 700 lennoista, kunhan se menee näille päiville. Jos on vaikka semmoinen duuni tai on, on, vuoroviikko vanhempi tai jotain mm. muuta. Et, et niin kuin, että se, on kova rajoite. Ja sitten se, että onko se 300 vai 700, jos on paljon eroa niin kuin euroissa, mutta jos haluaa lähteä Pariisiin, niin sillä ei ole mitään väliä. Tai sitten, että et sä tiedät jonkun keikan. Et eti mulle, että ää, mä oon nähnyt Willie Nelsonin livenä. Willie Nelson on 90. Jos sä haluat nähdä Willie Nelsonin vielä, nyt on kiire. Yeah. Niin sä voit sanoa, että hei, tässä on Willie Nelsonin keikkakalenteri. Ää, mille päiville, niin mihin olisi edullisin lentää. Yeah. Niin et, et, tämmösi, siis se on asistentti sä oot ilmeisesti plukarikäyttäjä jo, niin, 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 mitä sieltä löytyy tällä hetkellä? Et saa se kertoa. Et, et muista. <haha> kysy, ei, <havun> kun mä, kysy, ei, kun, Kysy, ei, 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 mua harmittaa se. Mulla sitä. siis, mull ei ole itsellä vielä, mä oon käyttänyt plugaria, mulla ei ole itsellä vielä sitä. Mutta siellä on, äh, no ei, kajakki löytyy, sitten siellä on Zapier, eli pystyt tekemään erilaisia liitännäisiä moniin tuotteisiin, ja, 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 niitä on, onko niitä kahdeksan tällä hetkellä? Ja. Siellä on erilaisiin, joku valokuvapalvelu, mutta pointti on se, nämä on taas asioita, mitkä on tullut niin viikon sisällä. Kyllä, kyllä. Ett, et, taas, kun, kun on kesä ja teepaita keli, tänään kun nauhoitetaan tätä, en vaan hauska nauhoittaa, ei täällä mm, ole mitään nauhaa. Ei, ei. Niin, niin ei. edelleen nauhoitetaan, <laughs> purkitetaan, vedetään narulle. <laughs> <laughs> niin tota, sataa lunta ja kaikkia vitutaan. Joo. Mm. Niin, niin, tavallaan sit kun on, on havajipaitakelit, niin mä väitän, että et plugarit on jo kaikkien käytössä. Ja, ja tässä tulee niinku se, ää, mulle soitti yksi yks tota ä, hyvinvointialan yrittäjä ja sanoi, että hei, että et hän ihan jo pudonnut kelkasta, että nyt pitäisi alkaa ymmärtää tätä. Mä sanoin, no että etto, et kun vielä niinku prosentti ihmisistä ei ole käyttänyt tätä. Mm, mm. Niin, niin, niin Mun lämmin suositus on se, otetaan helpoin mahdollinen. Vähän liian vähän on paljon enemmän kuin vähän liikaa tukotta. Niin mene chat chat.openai.com, avaa tilin, käyttää sitä ilmasta, kokeilee, tekee border colliet on jonkun sydäntä lähellä. Niin, kyselet, mitä se tietää border collieista, millaisen blogin kirjoittaisit ja niin kuin tämmöistä, että, et faktoja se tietää huonosti, mutta ideoita sieltä tulee hyvin, niin lähtee kokeilemaan ja sitten mitkä liittyy omaan työhön, Mä koulutan paljon markkinointi- ja viestintätiimejä, niin joku esimerkiksi sanoi, että käyttäen käy antoi linkin ja niin kuin, että toi sieltä tekstiä, että, että käyttää läpi, että mitkä tässä on tärkeimmät teemat. Ja taas ei nyt sille, että The Computer says, nyt tehdään näin, vaan että sieltä tulee apua. Joo. Äh, ei liity luovuuteen sinällään, mutta tota, miten mä tätä käytin, niin oli, äh, rakensin meidän yhdelle podcastille Discord-botin. En ollut ikinä Discord-potteja rakentanut. Sanoin, että haluan käyttää tätä kieltä. Haluan tällaiset funktiot sinne, että tällaiset toimisivat. Ja mitä tämä tehdään, se antaa koodit. Mutta koska ne oli 2021-koodeja, niin ne ei tietenkään nykypäivänä toiminut heittämällä. Mutta ammattilaisena niin, niin, niin pystyn kysymään sellaisia kysymyksiä, että hei, selitä mulle, miten nämä tämä tietty osa koodista tässä toimii, mitä täällä haetaan, miksi tämä on olemassa. Ja sitten se selitti, mä niin kuin opettelin tämän chat kanssa käyttämään sitä Discordin rajapintaa ja ymmärtämään sen. Ja se oli niin kuin super paljon nopeammin pystyin opettelemaan, koska mulla oli spesifejä kysymyksiä versus se, että mä olisin googlettanut, lukenut niin kuin blogiposteja, missä on niin kuin 75 pinnaa asioita, mitä mä en halua tietää, tarvitse tähän use Niin tämä oli mun mielestä jotenkin niinku superkivaa. Ja, ja toki tässä pitää muistaa, että sä oot aloittanut koodaa silloin, kun Martti Ahtisaari oli presidenttinä. Mm, mm. En, en, vaan... Ennen kuin se teloit otsaansa. <laughs> Joo, kun <se> <laughs> Yhteiskunnan muisti. <laughs> Joo, ei, ei unohdu ikinä. Moi Mara, kaikkea hyvää Maralle. <laughs> äh, mutta juuri tämä, siis ihmisestä, joka ei ole ikinä devannut, tämä ei tee devaajaa, mm. mutta äh, vaikka GitHubin co niin ähm, ihminen, joka Devaa, niin tämä nopeuttaa, tämä tuo idea välillähän ne on myöskin hallusinoin, ne on ihan mm. bullshitti, mutta valtaosa, niin sieltä tulee, se nopeuttaa, ja tämä on, mä veikkaan, että ATK-hetki puolella, niin tämä olisi mielenkiintoinen tavallaan käydä sitä läpi, ja esimerkiksi meillä Aleksi, niin totesi, että, että ei ole mennyt päivääkään viime kesän jälkeen, että hän ei ole käyttänyt koupailatta. Kyllä se nopeuttaa ja varsinkin sitten tämä Copilot X, mikä on tulossa niin kun ulos, että saadaan niin kun se chatti sinne, nythän se tavallaan on vaan kodin täydennystyökalu ja kodin luonti, niin, niin kyllä kyl mä en mä halua kooda ilmaista enää. Ja tämä on niin kun ehkä se, mikä niin kun, Mun mielestä tossakin niin tavallaan, että, et joo, että koodaajien työt, ei vaan niitä on vaan enemmän ja me pystytään tekemään vielä enemmän, niin mä luulen, että tämä sama siirtyy aika moneen juttuun. Sitten on tiettyjä aloja, missä ehkä sitten ovi käy enemmänkin, niin kuin se, että asiakaspalvelu sun on niin helppo selittää, että tälleen tämä mun tuote toimii, kun tulee tällaisia kysymyksiä vastaan, niin näin, ja autat sitä vähän ja treenaat sen mallia ja näin, niin sitten se hoitaa sen, koska nyt kysymykset on käytännössä aina samoja, ja sitten jos joku ei ole, niin sitten voidaan ohjaa ihmiselle, mutta että et, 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 et eli, joku eli asiakaspalvelu voita... häviää. Hävi melkein kokonaan. Niin, eli hoitaa suurimman osan korkealla varmuudella, sitten kun tulee se, että, mutta lisäksi minulla on koalakarhu, joka on muuttamassa vuokra -asuntoon. saako vuokra tuoda koalan? Mm. Niin, sitten se menee Helsingin kaupungin asunnoilla tai satolla, niin sitten se menee sinne aspaan. Mutta pakko, pakko tässä vielä hehkuttaa sitä siis, äh, tai no ensiksi e, e, tuosta älystä vielä, mä haluan kommentoida sitä, sanoit, että et se arpoo sanoja. Joo, mutta Ihminen kerpoo sanoja, varsinkin alkuun, niin kuin siis sille, että mä yritän, lapsi opettelee se, vaarpo niitä sanoja, ja sitten se alkaa tajua, että okei, kun mä yhdistän näitä sanoja tähän, niin tulee tämmöinen reaktio, niin kyllä se, kyllä se jossain vaiheessa alkaa niin kuin opettamaan itse itseään. Ja siinä vaiheessa, kun se tapahtuu, niin, niin, niin luulen, että siellä on jonkinnäköinen tietoisuus tai tietoisuuden taso saavutettavissa. Jännä. Koska tavallaan se on edelleen, pystyykö se viestimään niin, että se näyttää tietoisuudelta? Pystyy. No, mm. Niin, ja, mutta se on edelleen koodi. Mä oon käyttänyt esimerkkinä sitä, tästä voi olla eri mieltä, mutta jos on eri mieltä, oot väärässä. Yhdysvaltain armeija, sen jälkeen kun tuli Irakin niin ja Afganistanin sodat, niin ne oli rekrytointikriisissä ne joutui laskemaan tasoa merkittävästi ja ne rekrytoi alemmista sosiaaliluokista, joista paljon Yhdysvalloissa on latinoita, fakta. Latinokulttuurit on hyvin maskuliinisia, mistä voi käyttää toksinen maskuliinisuus. Mies ei voi olla heikko naisen edessä. Sitten nämä nuoret pojat, ja nimenomaan pojat, vietiin taistelutehtäviin siihen aikaan vielä. Yhdysvaltain armeija ei sallinut naisia taistelutehtävissä. Ja ne oli ihan karmeita paikkoja, nykyään Suomessakin on alettu puhua enemmän, että suomalaiset sotilaat on ollut taistelutehtävissä, eikä semmoisissa käydään kouluihin viemässä karkkia, mistä ei ole puhuttu, mutta se on, se on toinen juttu. Mutta nämä yhdysvaltalaiset nuoret sotilaat oli karmeissa, todella stressaavissa, vaarallisissa, äh, traumaattisissa paikoissa. Sen jälkeen he tuli takaisin, ja kun he, heillä oli tämä, että et näin voi olla heikko naisen edessä, heillä oli PTSD, taistelustressisyndrooma, niin ensinnäkin siellä ei ole riittävästi psykologeja, vaikka niin armeijan veteran affairs on hyvin rahoitettu, niin, niin siellä ei ole tarpeeksi psykologeja. Ne psykologit, mitä oli, valtaosa oli naisia. Sitten sinne meni, mikä, ei tässä ole mitään ihan hyymenä ja tee mitään, ja, vois lähteä. Ja, ja sitten kuitenkin kova kipu sisällä. Niin yksi firma rakensi Messengerin, Facebookin Messengerin päälle. Nyt joku taas huutaa tietoturva ja että rakas laita se foliohattu sivu <tuh> Niin, tota, tai jos käytät, niin käytä Fredmanin kotimaista foliota. Niin, tota, niin, niin, pointtina se, että kun meillä on sellaista, sen ikäistä porukkaa, jotka on tottunut viestiin puhelimen chatin välityksellä, Snapchatit, okei, siinä tulee kuvat, mutta siis mm. näin, niin ei missään vaiheessa feikattu, että siellä olisi ihminen, mm. että siellä olisi uh, Peter the Psychologist, vaan, vaan että on, mutta tämä. Kone oli opetettu suurella määrällä keskusteluja toimimaan empaattisesti, toimimaan kuten hyvä psykologi, siis ei huono, vaan hyvä psykologi, ja sitä kautta skaalautuu. Ja, ja antaa niitä vastauksia, antaa niitä ohjeita, kuuntelee myötätuntoisesti, ehdottaa, voisitko katsoa tätä tältä kantilta. Jos oli sitten itsetuhoisuutta, niin annettiin ohjeet, missä osavaltiossa olet, missä, tässä on sulle numero. Eli automatisoitiin sitä apua, jotain niin kuin, Mulla on tuttuja lääkäreitä, jotka vaikka nyt kun puhutaan sotealueista, että nyt eutanasiasta keskustellaanko. Niin Sitten meillä on poliitikko, jotka sanoo, ei kyllä, meidän pitää ensin saada äh, saattohoitoasiat kuntoon. Niin kun tämä mun tuttu lääkäri sanoi, että emme olla saamassa. Meillä mm. ei ole ihmisiä, meillä ei ole rahaa. Että voitaisiinko katsoa tosiasioita? Niin sama juttu tässä, että voitaisiinko katsoa tosiasioita, että meillä ei ole psykologeja. Mm. Ni, niin millä tavalla me pystytään, vähän liian vähän on paljon parempi kuin ei mitään. Kyllä, joo. Ja siis toi on mielenkiintoinen siis se, että jos tämä vaikuttaa tietoiselta tai feikkaa tietoisuutta, niin mitä eroa silloin on niin tavallaan siihen oikeaan tietoisuuteen. Ja, ja siis tää, on niin kuin, mä, mä en usko, että tästä tulee niin kuin <laughs> Me ei tulla näkemään tietosta tekoälyä todennäköisesti, mutta se on mun mielestä mielenkiintoinen keskustelu ja siitä tavalla ihmisten tulevaisuudesta ja näin, mutta ehkä tähän loppuun niin haluaisin vielä sitä fiilistellä, että mitä mä haluan ja mä luulen, että se on niin vuoden, vuoden sisään mahdollista, niin Iron Man elokuva Jarvis. Silleen, että mä voin äh, introverttina ripaus autismia, niin, niin tota, jutella tällaisen Jarviksen kanssa, se jeesailee mua, muistuttelee mua asioista, jeesaa, jeesaa mua ja niin kuin, tota, vie asioita eteenpäin ja mahdollistaa niin kuin kivemman, kivemman elämän, niin semmoista, semmoista mä haluan. Mä näen, että meillä tulee se assistenttiominaisuus, siis nyt edelleen käyttöliittymä on se, että semmoiset, mihin, mihin voi kirjoittaa ja mihin voi puhua, mm. niin tota, ne on ne, mihin tämä tulee, ja mutta tämä tulee niin, että tämä on sun näköistä tämä teksti. Sä oot, mä sanoisin, että sä oot tunnettu siitä, että sulla on tosi tiivis viestintä vaikka sähköposteissa. <laughs> Eiku, siis oikein. <laughs> ja, ja, sä, ja, sä oot hyvä, <laughs> hyvä vastaa maileihin, mutta ne on ok, joo, käy nää. Niinku sä et osaa sitä niinku liikekieltä. Arvoisa hmm. vastaanottaja, kiitos viestistä tänne. Haluaisin ehdottaa, että sä et osaa tätä. <laughs> joo, mutta Jarvis osais. E, niin Jar, mä käyn osais niin, että sä. Että se osaa mm. kommunikoida niin kuin akis. Joo. Että mä en, mä en Että näe eroa. Niin, kyllä. Ja, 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 ja niin kuin tavallaan, niin, niin tämä on se, mikä on, tämä on niin kuin mielenkiintoista. Ja tämä on osa syy, minkä takia lähdettiin kirjoittamaan kirjaa tavallaan taas. Että et se on, vaikka nyt chat-gpt auttaa, mutta se on aina oppimista ja se on rajaamista. Milloin kirja tulee ulos? Öö, ennen juhannusta, siis toivon mukaan kesäkuun alussa. Ja mistä sut löytää? Uh, Merilehto.com. Ja, ja, ja sieltä uh, olen avoimen kaupallinen henkilö. Jos tarvitset koulutusta teidän markkinointi- tai viestintätiimille tai haluat, että teidän johtoryhmä ymmärtää tätä paremmin, niin mielelläni autan. Ja mä vielä sanon tähän, se mikä mut erottaa monista teknologiaihmisistä, jotka puhuu, että sit tässä on tämmöinen neuroverkko. Mä puhun tunteista, koska tämä pelottaa tosi monia ja mä ymmärrän. Varsinkin jos on työuran loppupuolella, niin tulee, korvaako tämä minut. Kyllä minä vielä kahdeksan vuotta voi näitä ostolaskuja. Siis mun mutsi on tehnyt ostoreskontraa osto silloin, kun hän on ollut vielä työelämässä. Mm. Ei se ole ihmisen työtä. Siis hän oli tosi Ei. hyvä ja heillä oli kiva työyhteisö ja käytiin kahvilla. Mutta kyllä ostoreskontran hoitaa jo kone. Mm. Niin tavallaan, mitä ihminen sitten pystyy tekemään niin, että se on sille yritykselle ja organisaatiolle hyödyllistä. Tässä on tosi paljon pelkoja. Ja kun kukaan ei tiedä, mihin tämä menee, Sam Altman ei tiedä, mihin ei. tämä menee, kun siihen liittyy kaikkiin muit firmoja, joita tätä viedään eteenpäin, niin sen takia mä oon aika surullinen meidän vaalien osalta, että kun juttelee noiden eduskuntaan pyrkivien kanssa, niin Niille ei ole haisuakaan tästä, että et siellä ollaan tosi menneen maailman jutuissa. Ja se on ymmärrettävää, koska valtaosa ihmisistä on kiinnostunut menneen maailman jutuista, mutta on, mä suosittelen, jos kuuntelit tänne asti, ja kuuntelithan jos kerran kuulet tämän, niin tota, mikä ikinä, missä olet, ootko Border Collie-yhdistyksessä tai työelämässä tai organisaatioissa, niin, niin tutustu. Älä, älä pelkää tätä ja lähde avoimen mielin kokeilemaan. Vaaleista, kun mainittiin, niin veikkaan, että seuraavissa vaaleissa leikkauslistaan tekee liberaalipuolueen sijaan tekoäly. Aivan varmasti, koska siis sitä dataa alkaa siinä vaiheessa olemaan. Hei, loppu vielä. Lehmuster.com, koodilla Akon niemi, saa 15 pinnaa alennusta. Siitä pusupuisto kahvit, siellä meni jo kamera pois päältä täällä. Ei ole enää kamera päällä, mutta tuota, ääni kuuluu. No, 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 Mä annan muiskun tälle eluspi. Lehmus pusupuisto keskipahto kahvia. Tähän kahviin ei ole käytetty yhtään tekoälyä. <laughs> Hei, kiitos. kiitos. Kiitos paljon. Oli kiitos. Tämä erittäin, erittäin hienoa.